Koska ihmiset alkaa ymmärtää, tästä asiasta pitää keskustella nytte. Viime viikolla julkaistiin tutkimus, jossa palvelualojen ammattiliiton jäsenistä kaupan kassat, ravintolatyöntekijät esimerkiksi, niillä ei riitä rahat ruokaan. Ja tämä tutkimus on tehty, aloitettu 2019 ja tehty pari vuotta tätä tutkimusta ja siitä puhutaan nytte. Koska ihmiset alkaa ymmärtää, että tämä maa vajoo syvemmälle ja syvemmälle, kohta me ei olla enää mikään hyvinvointivaltio. Jos ihmiset ei työllään pysty ostamaan itselleen ruokaa, niin kuin tutkimus väittää, niin ei me olla kohta enää mikään hyvinvointivaltio. Me valutaan alemmas ja alemmas ja alemmas. Ja miettikää, jos nämä ihmiset ei pystynyt ostamaan ruokaa, sen jälkeen on polttoaineen hinta, jos sun pitää mennä töihin autolla, tai jos sun pitää sähkölasku maksaa, tai ruoka. Ruoka on nyt noussut. Ruoan hinta nousee koko ajan, lannoitteet nousee, polttoaineet nousee, maksaa enemmän tehdä sitä suomalaista ruokaa. Miten ihmiset ei ymmärrä, että me ollaan vajoamassa syvälle suohon? Koska tämä tulee ihmisten tietoon? Koska tajuutte sen? Tämä on tämän hetken totuus. Ei tää on mitään höpö-höpöä. Tää maa ei muutu miksikään. Tää talous pitää saada kuntoon. Muuten tähän tulee lisää ihmisiä, joille ei ole varaa ostaa ruokaa. Kuinka kauan te haluatte, että tää talous vajoo ennen kuin muutoksia tehdään? Muistakaa se. Ja nyt kun kaikki hinnat vielä nousee, niin tulee entistä vaikeampaa ostaa sitä ruokaa. Kuka kantaa tästä vastuun? Kymmeniä vuosia meidän taloutta on hoidettu niin huonosti, että me ollaan nyt tässä tilanteessa, että töitä tekemällä ei pysty ostaa itselleen ruokaa aina. Joka on ihan kauheeta, jos ajatellaan, että meitä kutsutaan hyvinvointivaltioksi. Tässä on monta muutakin asiaa. Mä en viitti sote enää käsitellä. Mutta montakin muuta asiaa, rahaa tulee menemään tulevaisuudessa niin paljon. Mutta meidän pitää saada työn tekeminen kunniaan ja palkat semmosiksi, että töitä kannattaa tehdä. Yritystoiminta kuntoon niin, että voidaan palkata ihmisiä. Tämän systeemin on nyt muututtava. Tämä ei voi jatkua näin. Tämä on vähän niin kuin kaikki muut videot, kun mä teen, niin mä saan paljon viestejä ja oot ihan oikeassa. Sitten kun vaalit tulee, niin sitä äänestetään taas samaa puoluetta ja sitten jatketaan valituksia. Valittakaa pois vaan.